Passiiviharjoitus. Passiivin presens. Mitä suomalaisessa päiväkodissa tehdään? Lue lause ja verbi. Muuta verbi passiivin presenssiin. 10 sekunnin päästä näet oikean vastauksen. Harjoituksessa on 15 lausetta. Laulaa. Aamupiirissä lauletaan lastenlauluja. Askarrella. Ennen juhlaa askarrellaan kortteja. Ulkoilla. Päivittäin ulkoillaan leikkipuistossa. Piirtää. Ennen pääsiäistä piirretään tipuja ja munia. Opiskella. Päiväkodissa opiskellaan kirjaimia ja numeroita. Leikkiä. Pallolla leikitään sisällä ja ulkona. Pestä. Kädet pestään aina ulkoilun jälkeen. Jumpata. Lasten kanssa jumpataan joka päivä. Lukea. Lapsille luetaan mielenkiintoisia satukirjoja. Juhlia. Päiväkodissa juhlitaan lasten synttäreitä. Rakentaa. Lego-palikoista rakennetaan linnaa. Opetella. Päiväkodissa opetellaan odottamaan omaa vuoroa.
nukkua. Päiväkodissa nukutaan päikkärit. Syödä. Päiväunien jälkeen syödään välipalaa. Tehdä. Aina välillä tehdään retkiä.